paljon sitten sotia näkikin, nimittäin seuraavat 300 vuotta oli jatkuvaa sotimista Ruotsin ja Venäjän välillä. Vuoron käytiin vieraissa välillä, tätäkin linnaa on puolustettu ja välillä täältä käsin on organisoitu hyökkäyksiä tuonne rajan taakse. Suurimmat taistelut käytiin suuren pohjoisodan aikaan, 1700-luvun alussa. Se oli semmoista aikaa, että Venäjä oli laajentumassa suurvallaksi ja työnsi rajalinjaa länteen päin. Ja täälläkin kesällä 1714, melkeinpä täsmälleen 300 vuotta sitten, venäläiset sotajoukot piirittivät linnan ja yli 5000 tykinkuulaa ammuttiin linnaa kohti. Melkoinen ryöpytys on ollut päällä. Yhteen muuriin on ilmestynyt 20 metriä leveä repeämä, josta on nähnyt ulkoa ihan sisään linnaa. Ja tuo on saatu aikaiseksi. Nämä muurittaa ei ole ihan paperilohja tuostakin, jos katsoo tuota seinän paksuutta, vaikka tuosta kaupasta näkee pikkusen, miten paksusta seinästä on kyse. Siihen on melkoinen määrä murkulaa tarvittu, että tuommoisen seinän ajalle saa. Myös yksi tämmöinen torvi tuohon tuossa samassa kipulessa. Linnasta lopulta tulikin venäläinen linna sitten, kun aikansa piriteltiin ja linnaa tykitettiin, niin lopulta linna joutui antautumaan. Hetken aikaa ruotsalaiset ja venäläiset kylläkin vähän pompotteli linnaa, että kummalle tämä nyt lopulta kuuluu, mutta lopulta ne vastaus saatiin, kun 1743 vedettiin uudet rajat tänne. Sillä tavalla, että koko Savonlinnan seutu jäi Venäjän puolelle raja, kun Venäjä koko ajan sitä rajaa oli länteenpäin työntämässä, vahvistumassa. Ja tästä linnasta tulikin venäläinen rajalinna. On tuo melkein 300 vuotta ruotsalaisten hallinnassa. No sotiminen ei ole tullut siihenkään. Sitten vuorostaan ruotsalaiset yrittiin valvoa vanhan linnassa takaisin ja venäläiset sitten puolustivat. Eli rooli vaan vaihtui. Ruotsalaiset suunnittelivat tekevänsä ison rynnäkön vanhaan linnaansa, että ottavat sillä tavalla takaisin hallintaansa tämän. No siinä kävi vähän hassusti, nimittäin nämä rynnäkötikkaat jäi matkasta, niitä olisi tarvittu muurien ylittämiseksi. Vasta rannalle päästyä vasta armeija huomasi, että nyt olisi jotain unohtunut, tikkaat on jäänyt matkasta. Ei se armeija tietenkään voinut sisään tulla ilman niitä rynnäkötikkaita, niin valtaamatta jäi liittyä takaisin. Ruotsalaiset ei vanhaa linnansa enää takaisin saaneet. Sitten vähän rauhallisempi ajan jo voittikin. Venäjähän otti loputkin Suomesta haltuunsa 800-luvun alussa ja 100 vuoden ajan oltiin sitten osa Venäjää ennen kuin itsenäistyttiin 1917. Linna menetti sitten kaiken sotilaallisen merkityksensä, kun enää ei ollut rajaa lähellä mitään puolustaa. Venäläiset sotilaat sitten lähtivät linnasta ja linna annettiin suomalaisten haltuun. Eli kolme eri kansakuntaa on ehtinyt linnaa pyörittää tässä historian aikana. Ruotsalaiset, venäläiset ja suomalaiset. Sitten tätä käytettiin pankilana suomalaisten hallinnassa 1800-luvulla. No se ei ollut kovin hyvä idea, kun linna oli jo vähän vanha aikana ja huono kuntoinen siihen käyttötarkoitukseen. Mutta vielä huonompia ideoita ruvettiin sitten kehittelemään, kun tämä vankilakäyttö loppui. Suunniteltiin muun muassa, että jos tähän puhkaistaisi aukko linnan kylkeen, niin tästähän voisi kätevästi vetää rautatien linnan läpi. Ja junat voisi tästä ohi ajella. Luojan kiitos tätä suunnitelmaa ei ruvettu käytännössä toteuttamaan. Ihan vakavissaan sitä suunniteltiin, jos 1800-luvun lopulta. Myöhemmin sitten kun ne pohjoisemmaksi sen rautatiin sitä vedettiin, ei tarvitse junia väistellä kierroksen aikana. Noihin aikoihin 1800-luvun lopulla sitten hoksattiinkin, että kyllähän tämä kätevi millään tämä linna toimii tämmöisenä historiallisena muistomerkkinä ja nähtävyytenä. Eli tässä tarkoituksessa linna on käytetty jo yli 100 vuoden ajan. Siinä lyhykäisyydessään 500 vuotta 5 minuutissa.